Okei, kerro kuka olet ja mitä yritystä edustat? Hei, minä olen lappalaisen Mia ja minun yrityksen nimi on Off.Adventures Oy. Voiko kertoa teidän toiminnasta? No, meillä on hevos- ja poro-ohjelmapalvelut, eli ympärivuotista toimintaa hevosilla ja porot vetää rekeä talvikauden. Meidän palveluita on tosiaan poroajelut talvella ja meillä on kaksi toimipaikkaa, eli porot tekee pitkiä safareita täällä Kemijärvellä ja sitten 1,5 ja 3 kilometriä, 5 kilometriä safareita Rukalla. Ja hevoset on pääasiassa tässä Kemijärvellä ja niillä tarjotaan ratsastustunteja kentällä paikallisille ratsastajille, maastoretkiä lähinnä Pyhätunturilta tuleville asiakkaille. Sekä syksyllä on maastovaelluksia 5 päivän Sallan Naruskalla, jonne hevoset kuljetetaan ja asutaan siellä sitten yhdellä kämpällä. Et se on oikeastaan ainoa tapahtumien lisäksi, miten niin kuin viiä hevosia pois tästä kotoa. Eli nelipyörävaunuilla käyvän tapahtumissa kesäaikana, ne on semmoisia päiväjuttuja ja sitten 5 päivän vaellukset Naruskalla. Ja lyhyempiä maastoretkiä 1–6 tuntia on tässä kotona ja talvella ei tehdä 3 tuntia pitempään. Ja meillä on pelkkiä Suomen hevosia, että niillä pääsee ihan aloittelijakin ratsastamaan pienen maastolenkin. Ja käytän lauman arvojärjestystä hyväksi, jotta voin järjestää turvallisia retkiä myös ihan ensikertalaisille. Voisiko kertoa sun asiakkaista? No, hevosilla on pääsääntöisesti kotimaisia. Et hyvin pieni osa ulkomaalaisia ja poroilla taas on toisinpäin, että 95% ainakin on ulkomaalaisia asiakkaita. Ja suora myynti, eli matkailuyhdistysten markkinoinnin kautta ja ihan suorilla yhteydenotoilla on meidän asiakkaat täällä Kemijärvellä. Et nyt on muutamana talvena tullut uusia pieniä matkajärjestäjiä, jotka satunnaisesti tuo pieniä ryhmiä tänne. Suuri osa täällä Outisessa on pienryhmiä. Ja Rukalla sitten taas tulee kaikki matkajärjestäjän kautta. Ja suurin sesonki on joulukuussa siellä. Voisiko kertoa, minkä takia olet mukana tässä hankkeessa? Eläimet on mulle hirveän tärkeä asia. Ja tämä kuulosti todella mielenkiintoiselta, että otetaan vastuuta niistä eläimistä, joilla tienataan meidän leipää. Se oli se pääasia. Ja sitten se laajeneminen, että meillä nyt on suhteellisen pieni kapasiteetti, että alle 20 on ajoporoja ja alle 20 on hevosia. Että jos se kasvaa tämä toiminta oikein paljon ja tulee työntekijöitä, että miten se luonne muuttuu myös sen eläinten käsittelyyn ja eettisyyden kanssa. Että haluan piettää jokaisen yksilön, vaikka tämä kasvaakin tämä yritys. Haluatteko lähettää terveisiä meidän blogin Terveisiä kaikille! Tervetuloa Outiseen! Kiitos! Kiitos!